MBR on suomalainen valmisbetonitehdas. MBR:stä saat laadukkaat valmisbetonit rakennusliikkeestä pienrakentajien yksittäisiin kohteisiin. Meiltä saat valmisbetonin kuljetukset ja pumppaukset ammattitaidolla. MBR:lle laatu, toimitusvarmuus, joustavuus toimitusajoissa sekä ympäristöarvot ovat tärkeitä kriteerejä. Nykyaikaiset betonitehtaamme sekä kuljetus- ja pumppauskalustomme takaavat asiakkaallemme täsmälliset ja joustavat betonin toimitukset. Valmisbetonin käyttöalueita ovat esimerkiksi erilaiset rakennusten runkorakenteet, välipohjat, lattiat, tierakenteet, sillat, rautatiet, laiturit ja niin edelleen. Panostamme jatkuvasti betonin laatuun ja kaikki tehtaamme kuuluvat Inspekta Sertifiointi Oy:n tarkastustoiminnan piiriin. Toimialueemme kattaa Turun, Salon, Lohjan, Kirkkonummen ja Vaasan talousalueet. MBR. Meiltä betonia rakentamiseen. www.mbr.fi